Kiitos. Noiden aloitussanojen jälkeen on aina vähän vaikea aloittaa, mutta kokeillaan. Mä ajattelin aloittaa tarinalla. Katsotaan. Me saadaan näin. Tämä on nimittäin Ruotsista. Kyllä sielläkin vertaillaan. Siellä on ma joka maaliskuu on naisten päivä, jolloin Dagens Industri, joka on valtamedia talouspuolella, julkaisee suuria tilastoja. Ne kertoo pimeitä numeroita siitä, miten monta Yritystä on, jossa hallituksissa ei ole naisia. Niitä on onneksi kai visivaa yksi, mutta jos on vain muutama, jos on vain pari. Ja sitten se toinen juttu on, että miten monta toimitusjohtajista on naisia ja ei. Ja tämän vuoden iso uutinen oli se, että vihdoin niin naisia oli enemmän kuin Anders-nimisiä. Juuhaneita Ju on silti vielä enemmän, mutta mut niinku Andersien ohi mentiin. Ja tämä oli niinku se päivän iso juttu. Ja sitten sit toimittaja tuli ja halusi haastatella mua aiheesta, joka minusta aina on vähän karmiva, siis mä tiedän, mä istun muutamassa niissä hallituksessa, mutta silti, niin minkä ihmen takia mä tietäisin, miten, miten asiat on tai ensinnäkään miten niinku puolet väestöstä niinku jostain syystä naiset, on jostain mieltä asioista ja näin se oli kuitenkin innokas se toimittaja, se halusi jonkun vastauksen. Ja mä näin sen silmistä, että nyt se odottaa jotain poliittisesti korrektia, mutta aika innostunutta vastausta. Ja mä mietin hetken, että okei, mä pääsen siitä nopeiten eroon, kun mä vaan sanon nyt jotain helppoa tähän. Sitten mietin hetken, että en mä ehkä sittenkään, että tässä nyt katsotaan. Ja, ja sitten sanoin sille, että joo, tällä asialla ei ole mitään tekemistä sukupuolen kanssa. Ei sitten pienintäkään. Me voitaisiin yhtä hyvin puhua muotoilusta. Siinä vaiheessa mä näin, että se tippui ihan täysin. Ja ehkä sitä mä ajattelin yrittää avata teille vähän, katsotaan miten, miten homma menee. Mutta mun mielestä se perusongelma on siis tämä. Ei se ihan sama tekevää, mutta nämä on aika samanlaisia. Ja mä luulen, että tähän se Juuhan syndromakin perustuu tai toimista, mistä te puhuitte just aiemmin, on se, että totta kai tämä on helppo tapa tehdä töitä. Totta kai näin on, niin me ollaan kaikki yhtä mieltä, kun me ollaan kaikki aika pitkälti ajatellaan asioista samalla lailla, me tehdään asiat ihan samoin. Ja jos ollaan ihan rehellisiä, niin mun tämä ei muuta tilannetta juurikaan. Tämä on kuitenkin niin kuin aika sama, sama linja tässä hommassa. Yhtä lailla me tavataan tämä silloin, kun joku muotoilija haluaa tehdä ensimmäisenä jossain yrityksessä töitä. Silloin tilanne on usein tämä. Se on vähän erilaisempi, mutta mutta niinku, tilanne on kuitenkin se, että siellä on monta, jotka ajattelee yhdellä tavalla, ja sitten se yksi, joka on tosi outo, joka yrittää ymmärtää tai yrittää tulla siihen yhteisöön mukaan. Ja, ja tämä mun mielestä sen tilaston homma. Eli mun mielestä siis yhtä hyvin voitaisiin puhua, jos yhtä hyvin kuin sukupuoli, niin voi olla koulutustausta. Mä oon aivan varma, en ole tehnyt tosin dataa, ei saa näin akateemisesti väittää näin tutkimatta, mutta mä oon aivan varma, että vuonna esimerkiksi 78 valmistuneita ekonomeja, on niissä samoissa hallituksissa enemmän kuin kaikkia muotoilijoita yhteensä. Eli siinä mielessä se, että mitä erilaisuutta me mitataan, niin on, on, mun mielestä suoraan sanottuna sivuseikka. Se pointti on se, että ne on aika samanlaisia ja tuttuja ja turvallista. Sen takia mun mielestä ne tarinat, joissa joku, joka on vähän outo ja vähän erilainen, on onnistunut läpäisemään tämän muurin, on mun mielestä kiinnostavia. Ja yksi sellainen, jota olen Suomesta yrittänyt viime aikoina vähän tonkia, joka mun mielestä ulkonäöllisestikin muistuttaa tätä, niin on tämä. Näettekö te niin kuin hienon yhteyden, näin, niin kuin ainakin hiustyyli? Eli Tapio Virkkala, joka moni Suomessa tuntee siis näistä klassisista koristeesineistä, niin sehän itse asiassa perusti Suomen ensimmäisen in-house designtoimiston. Eli A-Alström-konsernin se sai perustettua A-studion. Iso konserni teki kaikenlaisia juttuja. Miten ihmeessä yksi ihminen onnistuu saamaan ison jengin täysin eri lailla ajattelun ja siihen täysin konservatiiviseen? anteeksi, ilmapiirin ennen kuin sitä oli missään muualla Suomessa. Jotain outohan tässä täytyy olla. Ja mä en ihan tarkkaan tiedä kaikkia vastauksia vielä. Että jos joku teistä tietää enemmän tästä tarinasta, niin mä otan ilomielin vastaan vihjeitä. Mutta kiinnostava se mun mielestä oli. Ja mä oon sitten yrittänyt onkia näitä eri detaljeja. Mun yksi asia on todennäköisesti se, että se aikaisempi kuva Virkkalasta on jokseenkin rakennettu myytti. Tämä on se, miltä se oikeasti näytti kravatti päällä tuossa oikeassa reunassa. että näette, että ei se nyt niin paljon erilaiselta näytä kuin ne bisnisihmiset siinä sen ympäristössä. Ja ilmeisesti se pystyy ikään kuin pääsemään sisään siihen piiriin kuitenkin, eikä ollut mitenkään täysin outo. Ja toisaalta tämä on, tämä on Saara Sappinen, joka oli yksi niistä, jotka teki hänen kanssaan töitä, joilta olen yrittänyt urkkia ja oppia, että miten, mistä se siinä oli kyse. Ja hänen näkemyksensä oli, että, että Virkkala itse oli vain niin vallottava persona, ja se pystyi puhumaan kenet tahansa ympäri. No näin voi tietysti olla, ja se on varmaan iso osa sitä juttua, että ei, ei onnistu, jos menee täysin ufona, eikä halua kuunnella, eikä ymmär, ymmärtää niitä muita. Mutta toinen, ja tässä on mun mielestä tää hauska, tämä on Saara Sappinen itse, ää, kun oli avaamassa jotain, jossa se sanoi, että pomot mukana, ja, tässä se selittää, että mitä, mitä, ihmisiä ne on tavannut, mutta jos te katsotte tätä keskimmäistä ihmistä, niin se ehkä ihan stereotyyppiä siitä niinku hulttio oudosta muotoilijasta vastaan, vaan kyllä se niin aika, aika, hyvin menee siihen konseptiin bisnisedustuksesta. Vaikka ne tuotteet, joita ne sai luvan tehdä tällä oli täysin uusia, siis semmoisia, joissa kukaan ei ollut käyttänyt muotoilua ennen, niin kuin esimerkiksi vessan kannet, joka ei ehkä perinteisesti ollut mikään sellainen Milanon näyttelyjuttu. Mutta mä luulen, palaten tuohon Sakun kommenttiin, niin mä luulen, että tämä on yksi todellisia syitä. Siis virkkailla kuinka vallottava persoona tahansa, mutta kun yrittää haastatella sieltä yritysjohdosta, niin käy ilmi, että yksi iso syy on ollut se, että Virkkala itse on 55-56 vuosina ollut Raymond Lövin, jonka mä tiedän, että moni teistä tuntee, se on ehkä tunnetuin amerikkalainen muotoilija, joka löytyy näiltä joilta sen toimistossa töissä. Ja kun se tuli Suomeen ja selitti, että näin tehdään isossa maailmassa, näin tehdään Amerikassa, niin, niin Johan löytyy. Niin pientä vastapalvelua tai tavallaan ymmärrystä siitä myös sieltä korporaation puolesta. Eli ehkä totuus on jossain siinä välillä, että sekä se oma persoona että se, että tässä tapauksessa esimerkkiä oli haettu nimenomaan jostain muualta. Ja tänään yritykset, kun ne haluaa löytää uusia luovia ajatuksia ja ajatella täysin uusin, silmin, niin aika usein ne ottaa yhteyttä kouluihin tai yliopistoihin. No nehän voisi keksiä kaikkea uutta ja hienoa. Ja tässä on yksi esimerkki sellaisesta, tuota, jos me saadaan video pyörimään, jossa kaivosteollisuus, joka on ehkä konservatiivisimpia aloja, mitä on, niin otti yhteyttä meihin ja ne halusi tehdä projektin. Ja meidän opiskelijat oli pitkään siellä kaivoksessa ja teki töitä niiden oikeiden ihmisten kanssa ja halusi ymmärtää, että miten, miten tota siellä toimitaan, mutta huvittavaa kyllä, niin se yritys oli kuitenkin tilannut yhteisprojektin, jossa piti ajatella niinku pikkusen rajojen ulkopuolelle, mutta ei kauhean paljon. Ni, niin mitä siinä tilanteessa silloin voi tehdä? No silloin tämä yksi kaveri, tämä video on, on Carlos Torresin, joka on kolumbialainen kaveri, sen sen, video, sen ajatuksesta, jossa se sanoi omalle profalleen tai sen osastovetäjälle, että hän haluaa tehdä jotain ihan muuta, ja se, se opettaja sanoi, että okei, okay, fine, tee vaan, täällä on 11 muuta, jotka tekee niin kuin suurin piirtein siinä, ja me voidaan niin feidata sun duuni, jos se on liian, että tee vaan, kyllä me hoidetaan tämä, niin we'll cover for you, tyyppinen lähestyminen. Ja se, sai, se teki siis sen projektinsa täysin omista lähtökohdistaan, eikä ajatellut vaan ikään kuin just pikkusen enemmän, tai just vähän uutta, vaan lähti miettimään koko sitä kaivoksen toimintaa, koko niitä tapoja, ja tämä on siis nyt, ala, joka tekee hirveän määrän rahaa, mutta ei ole uudistunut ihan hirveän paljon. Ja, ja tämä on, on videota siitä, mitä, mitä se ehdotti sen jälkeen, kun se oli ollut siellä kaivoksessa ja tehnyt töitä, mutta te näette ehkä, että tämä ei ole se tavanomaisin tapa ajatella. Siis se mietti sen koko, koko paikan modulaariseksi, se mietti ne, ne koko laitteet. Tämä ehkä teille, jotka tulee pelimaailmasta ja muusta, niin ei ole ajattelutapa, joka on täysin vierasta, mutta sille alalle mä voin kertoa, että tämä oli jokseenkin. Erilainen tapa ajatella niitä. Ja ennen kaikkea ihmislähtöinen, koska se pointti oli se, että siellä on se ihminen, joka, jonka täytyy tehdä joku työ. Ja sitten sen pohjalta ruvetaan rakentamaan, että mitä tarvikkeita se tarvitsee mukaan, miten, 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 miten se koko logistiikka menee ja täysin modulaarisesti ja niin edelleen. Ja huvittavaa kyllä tämä, joka oli se, jota ne ei tilannut jota ne ei halunnut, <tosio> niin itse asiassa sai koko sen jengin ajattelemaan koko niiden teollisuutta uusiksi ja ne palkkasten kaverin. Mutta mut se tarvitsi siis sen, että joku ikään kuin peittos vähän sen edeltä ja ikään kuin uskalsi sanoa, että tee vaan, tee vähän pää matalemmalla, mutta mut näytetään se lopputulos, niin kyllä se sen sitten ostaa. Eli siinä mielessä se asennemus tuntuu on aika, aika tärkeä näissä. Tuossa se poraamme, me voidaan katsoa tätä miten kauan tahansa, mutta näette, että se, se toimii jokseenkin eri lailla kuin nykyiset. Eli se myös ottaa sen, sen ihmisen sieltä pois sieltä kaivoksesta ihan kohta, jolloin jos siellä on turvallisuusriskejä ja muita, niin, niin tavallaan ne, ne välttää, välttää paljolti ne ongelmat. Mutta herätti keskustelua ja sai sen alan itse pohtimaan, että mitä se on, mitä ne on, mitä, mitä ne tekee. Tässä se on se valmis yksittäinen kone. No, se on hyvä, että me ollaan luovia ja muotoilijat usein kuvittelee, että ne on luovia. Mutta kun niiden ongelma on vähän niin kuin tämä, että ne on ihan yhtä luovia, ihan tasan kaikki ja ne on aivan samanlaisia nekin. Eli tässä puhuttiin hipstereistä aikaisemmin, niin sori, mutta taipumus on, että kaikki on niin trendikkään erilaisia ihan samalla lailla. Ja tämä on niin kuin se ongelma. Minusta tuntuu ihan yhtä paljon, kun me syytetään ekonomeja tai muuta 60-vuotiaita yritys, guruja, niin, niin tämä sama ilmiö esiintyi yhtä lailla meitä. Ja se ainoa poikkeama on ehkä silloin, kun tulee jonkun sortin kriisi. Muotoilutoimistossa perinteisesti on ollut taloudellinen. Silloin, kun ei meekään hyvin, niin sitten ehkä pitäisikö meillä olla joku, joka myy. Tai ehkä joku toimitusjohtaja, joka tietää johtamisesta jotain. Ja, ja, silloin sinne otetaan yksi, joka on, ajattelee oikeasti mahdollisesti eri lailla. No, niistäkin on ollut eri versioita, mutta se on mun mielestä niin kuin hyvä merkki siitä, että tarvitaan joku kriisi ennen kuin mekään uskalletaan ajatella oikeasti eri lailla. Ja se on ilmiö, joka on esiintynyt mun mielestä monella muullakin alalla, koska jostain syystä kun me ollaan kriisin edessä, niin vähän enemmän uskalletaan kokeilla. Ja yksi sellainen ala, joka viime aikoina on ollut kriisissä, on ollut pankkiala. Ja yllättävää kyllä, nyt te kaikki sanotte, että mitä tylsä ala, eihän ne tee mitään luovaa. Mutta ne on itse asiassa ollut tosi skarppeja viime aikoina. Ja tosi moni on, halunnut kehittää täysin uudenlaisia konsepteja. Yksi, yksi esimerkki siitä on digitalisoituminen. Tämä, projekti oli yksi, jonka, jota tehtiin yhdessä pohjoismaalaisen pankin kanssa sen takia, kun no Ruotsissa varsinkin Käytännössä fyysistä rahaa hän ei juuri näe. Siellähän Suomessa kuitenkin pankki ottaa vastaan seteleitä enää. Ruotsissa, mun kotikaupungissa, koko kaupungissa puhutaan satojen tuhansien ihmisten kaupungista on tasan yksi konttori, jonne niitä seteleitä saa viedä tai josta niitä voi saada. Ja nyt kasvaa ensimmäinen sukupolvi, joka on täysin digitalisoitunutta, jolloin niille on tullut pieni ongelma. Miten säästetään? Mikä on säästöpossu? kun ei ole koko konseptia siitä fyysisestä rahasta. Ja tätä ne sitten ryhtyi pohtimaan ja vihdoin löysi ihan oikeasti uudenlaisia. Ehkä siinäkin tapauksessa kyllä ne otti pelimaailmasta paljon ideoita, mutta muotoilijoiden kanssa. Toinen jengi, jotka teki pankkien kanssa mun mielestä paljon ihan uusia yrityksiä, on, on tämä on taas, siis meidän koulusta 70 prosenttia opiskelijoista tulee muualta kuin Ruotsista, eli se jengi on täysin kansainvälistä, niin yksi opiskelija Tuleen palavasti halusi tehdä töitä sen takia, että tämä oli Brasiliassa. Brasilia on, on hyvin tällä hetkellä, vaikka se on yksi Brickmaista, mutta se on hyvin kehittynyt valtio, jos siellä on pankkisysteemit ja muut aika pitkältä, mutta silti siis niiden osuus ihmisiä, jotka ei osaa lukea, on valtavan iso. No miten ihmeessä käytetään pankkipalveluja, jos ei osaa lukea. Ja niitä ne ryhty yhdessä kehittämään. Ja silloin, silloin siinä ne haiskahtaa kyllä selvän bisnismahdollisuudenkin. Jos 50 prosenttia meidän populaatiosta ei osaa lukea, ehkä tälle asialle kannattaisi tehdä jotain. Meidän ala ryhdytään oikeasti miettimään uusia ratkaisuja. Et joku siinä on vastauksena teidän kysymykseen, että et joskus ihmiset uskaltaa, mutta se vaatii usein jonkun vähän isomman virikkeen kuin vaan sen, että olisi kiva ja voisiko tehdä uuden projektin. Ja ehkä se on mun viesti tästä tämän päivän jutusta, että, että mä olisin kovin iloinen, jos tänään on puhuttu paljon hienoista ideoista, ja niistä ideoista yleensä ei ole pulaa. Mutta se, mistä on pulaa, on tavallaan se, että uskaltaa ajatella vähän ulkopuolella tai hyväksyä jonkun jutun, joka ei ole ehkä mun idea, ei ehkä ollut ihan sitä, mitä mä ajattelin. Eka reaktio yleensä on, että ei todellakaan, ja sitten ehkä miettii uusiksi, voisiko sittenkin, voisiko sittenkin tehdä töitä vähän erilaisten ihmisten kanssa. Voisiko sittenkin hyväksyä jonkun idean, joka A ei ollut mun oma ja siksi niin loistava. Tai, tai B on jotain ihan muuta kuin mä ajattelin. Ja joskus musta tuntuu, että nämä täysin sen speksin ulkopuolelta tulevat on paljon tehokkaampia ja parempia ja luovempia kuin ne, jotka, ne ideat, jotka on ne, mitä, mitä tilattiin. Kiitos.